Joo, vai. Anna mie tuu. Tuu pois. Joo. Tuu pois. Saatte mies aivan tällä päällä. Näin päin. Vielä etsittäkin. Ai niin nyt se vittu Jesari jäi. Kireissä ne kulma. Ai no niin joo. No. Sami hei. No. Sulla mitään millä hakata näitä. No eipä oikeastaan vittu. Anna meille se yksi keppi. Mennään. Kiitos, onko sun videossa päällä? No. Joo, tässä tosiaan teltta pystyy. Oi vittu. Kossua on juotu niin paljon vittu, että tässä ei ole mitään järkeä tässä näytä teltta pystytyksi. Jouduttiin saatana niittyleirinnölle vielä, kun ravirata oli täys, että... Hyvin tää Ilosaari Rokki lähti käyntiin. Eihän siinä. Onhan meillä ollut ihan hyvä meininki tähän mennessä. Tutustuttiin uusiin jätkiin. Pari joensuulaista uutta jätkää näkyy tossa aikaisemmalla tuossa leppossa ja Valtosella taitaa olla jonkun sortin flunssa päällä. Ja pien humala ja... No niin, ja humala siihen kaupan päälle. Vittu kun näistä ei saa läpi. Oi saatana. Tää siinä. Me jatketaan teltan pystyttämistä, niin törmäillään taas myöhemmin. Kyllä, kyllä. Ville kiittää ja kuittaa.